Heipä hei ja ihan ensin, älkää pelätkö, tämä on edelleen lentosimulaattorikanava pääasiassa, mutta musta tuntuu, että kun mä tein sen Assetto Corsa Liven, niin tällainen lisäys on oleellinen oman järjen kannalta, koska tuli silleen, että mä olin niin käsittämättömän huono siinä, että ei mitään rajaa. Ja myöskin vinkkinä muille, jotka aloittelee simuajoa, mä katsoin sen jälkeen muutamankin opetus- tai tutoriaali-vinkki-videon, ja niissä sanottiin, että jos olet uusi autoilusimulaattori, eli älä aloita niistä career-jutuista, koska ne on ihan liian hankalia ja ikäviä ajaa ne, joilla se aloittaa ne ihan niin kuin katuautot, ja sulla ei tule olemaan kivaa, ja sä luovutat, joten älä tee niin. Hyvä neuvo. Mä jotenkin ajattelin, että no, musta tulee hyvä, niin mun täytyy aloittaa silleen niin kuin realistisesti. Mutta ei nyt sano, että kannattaa aloittaa tämän tyyppisistä autoista. Eli tämä on GT-auto, tässä tapauksessa McLaren. Ja kuinka olkaan? Mulla on kivaa. Toinen iso asia, minkä siinä sanoi, että on olennaista, on, että on oikea field of view, joka mulla oli tosi leveä siinä aikaisemmin. Ja mä ajattelin, että sen on hyvä, että näkee paremmin ja tulee vauhdin tuntua ja kaikkea muuta. Mutta sanoit jo, että se saattaa olla ensimmäinen vaisto, mutta realistinen field of view antaa paljon paremman käsityksen siitä, että missä se auto oikeasti menee. Ja vaikka sä et näe niin paljon, niin sä silti olet paljon paremmin kartalla, mitä se auto tekee ja miten se käyttäytyy. Ja kuten ollakaan, kaikki ne, jotka on harrastanut tätä vuositolkulla, oli ihan oikeassa. Joten se on ensimmäinen asia, minkä tulette huomaamaan, kun klikkaan tästä aloita ajamaan nappia, on se, että view on todellakin kapea. Mutta mä istun aika kaukana mun näytöstä, joka on 27-tuumainen näyttö, joka ei ole siis pieni, mutta se ei ole myöskään ihan kauhean valtava. Ja se tuntui aluksi tosi oudolta, mutta sitten mä totesin, että eikö, joo, kyllä mä tajun, mitä se on. Että se on niin kuin, tuntuu realistisemmalta. Ton force feedbackin ei tarvi olla nyt näkyvissä, kun se on säädetty tälle autolle. Jo. Ja toinen, ei kun kolmas neuvo, mikä oli, että ota vaan helvetisti kierroksia radasta, josta sä tykkäät. Ja minun suosikiratani kautta aikain on Le Mans. Eli Circuit de la Sartre. Oho. Mä sain sen, mä en tiedä lausutaanko sitä niin, mutta se kuulosti tosi uskottavalta. Eli lähdetään kierrokselle Circuit de la Sartre. Ja nämä GT-autot tosiaan on hauskoja. Ne on pitoa ja muuta, mutta nämä ei ole ihan formuloita. Ja ne on myöskin vähän anteeksiantavampia, tai hyvinkin paljon anteeksiantavampia kuin ne katuautot, joissa ei ollut jarruja, eikä aerodynamiikkaa, eikä ohjattavuutta, eikä oikeastaan yhtään mitään, ja painavat noin nyt ehkä tonnia kirjaimellisesti, mutta kuvainnollisesti tonnia. Ja oi, scheisse. Mä olin heti sille, kuten huomaatte, niin mä olen paljon itsevarmempi tämän pidon ja muun kannalta. Tää oli ensimmäinen kierros, jota mä lähdin tekemään tästä niin kun suorilta, mikä on aina hyvä idea, että joo, lähde heti tekemään videota, älä yhtään treenaa alle. Se on vähän mun, oot ehkä huomannutkin, että se on muutenkin mun vähän tämmönen asenne, että treenaaminen ei oikein, että uusien lento mallinnustenkin kanssa mä vaan silleen, että hei, mä ostin tämmösen, mä en osaa käyttää tätä, nyt striimataan. Mutta joo. Ei nyt kuitenkaan sitten ihan noin yli innokkaasti lähetä saman tien, mutta kuitenkin. Ja nyt kun mä oon tätä pari päivää, mä oon mennyt ympäri vähän eri pelimoodeissa tätä rataa, niin tää on itse asiassa, tää on hauska. Ja
Mä muistan, miksi mä tykkäsin tahkota tuota gridissä non-stoppina. Mä en non-stoppina, mutta silleen. Rata, jota kaikkein eniten ajoin ympäri siinä. 6 vaihdetta autossa. Se on ihan passilimäärä. Se on ollut mulle tosi iso yllätys, että kun mä oon aina tuskaillut vaihteiden vaihdon kanssa, niin nyt kun jotenkin se logiikka on mennyt päähän, niin ei se sitten olekaan niin vaikeaa. Mä ajattelin aina, että se on jotenkin mystistä ja ihmeellistä, ja että tota, noin kun joku sanoi, että joo, että justiinsa tämänkin radan ympäri ajaessa, niin joutuu vaihtaa ne kuskit vaihteita niin kuin useamman 10 kertaa, ja se kuulosti, että sehän on ihan kauhean hankalaa ja siihen täytyy keskittyä ja se on jotenkin mystistä. Ja sit mä oon silleen, että ei sitä tarvikaan oikeastaan miettiä, se on ihan loogista, että miten se tehdään. Alaspäin vaihtamiset, nämä oli ennen aina niitä, missä mä olin silleen, että miten helvetissä toi tehdään, ja nyt mä oon siihenkin saanut vähän sen otetta ja rytmin. Toi on hankala toi. Just tuossa kohdassa kantti, koska tuntuu, että se on jotenkin silleen, se tulee aina jotenkin yllättäen. Ja huomaa tässä, että Field of View tosiaan tekee tästä luontevamman tuntuisen, koska mä niinku rupesin osoittaa tonne, vaikka niin tosiaan eihän siellä ole mitään edes näyttöä. Nyt mä oon todella innoissani siitä, että mä saan taas sen HTC-vaivin, niin mä voin ruveta pelaamaan sitä. Mä en varmaan rupea striimaamaan tai tekee kauheasti videoita siitä, koska tää on hauskaa ja ei kaiken tarvitse aina olla... kaikki aina tarvitse olla niin tavoitteellista, että sitten tehdään videoita ja muuta. Saatan mä siis joskus jotain tähän, totta kai, mutta tota noin lentosimuja videolla ja tätä sitten enemmän omaksu itseäni. Tää on jännä mutka kans. Mä en oo vielä ihan päässyt kiinni ihan täysin hyvälle siitä, että miten tossa... Toi mutka vähän niinku koostuu kahdesta osasta, että miten se on. Ja tää on aina vielä paljon jyrkempi kuin miltä se tuntuu, kun sitä lähestyy. Näillä mutkilla on nimetkin, mutta mä en muista... Enkä ole koskaan siis opetskellut, mutta tietysti kun on katsonut niitä lähetyksiä, niin siinähän niitä tulee selostajat mainitsee nämä useinkin, mutta en mä niitä muista. Nämä on jotkut curves. Mä oon katsonut siis englanti selostuksella, niin oliko nää carousel curves, koska tässä on oikeassa elämässä, tässä on joku karuselli tosi lähellä. Wop! Wop! Scheisse! Tää on nyt, kun mä oon pari päivää tätä mennyt, niin mä oon ylikinnokas, mutta tätä on treenaaminen. Kuitenkin... No niin, tuollahan se karuselli on. Sitten... Vai oliks nää... Sit nää oli jotkut shikaanit. Mitkä shikaanit nää on? Oliks nää bus stop shikaanit? Taas joku nauraa, joka tuntee tän ihan läpitotasin. Mut mä kelan kyllä tän niinkun radan layoutin tuntee silleen, että täällä on kiva ajaa. Ei tarvi... Toinen, minkä mä huomasin, että palautui tosi nopeasti mieleen, kun sitä kiersi vähänkin lisää, niin oli spaa. 6 tuntia spaata muuten oli just, mä katon sitä nyt jälkilähetyksenä Motorsport TV:stä ja se satoi lunta. Nyt on ollut nyt hurjaa, sitten Pariisissa oli Formula E-kisa, jossa oli meni yksi vaihe liian matalalla, niin mennä sinne yhteen perä irti. Niin Pariisissa Formula E-kisoissa oli tuli yhtäkkiä hillitön määrä rakeita. Kannatan moottoriurheilussa turvallisuutta. Tämä on Mulsanne Strait, eli
ehkä Mulsanne suora. Nämä. Ja siis aikoinaan tää on ollut suoraan niin kun... Onks tää ollut tyylin 6 kilometriä suoraa, että on vaan menty kaasupohjassa. Mutta sit jossain vaiheessa tuli FIA kielsi, että suora ei saa olla yli 2 kilometriä pitkä, niin sitten sen takia tänne myöhemmin on lisätty nämä shikaanit. Tästä on myös semmoinen versio, josta mulla tässä simussa, jossa ei ole noita shikaaneja, mutta mä nyt menen tällä, mikä on mulle tutumpi ja mikä on myöskin lähetyksistä tutumpi. Pitäisikö lopetella näiden kurvien nimet, kun ne tuntee niin hyvin. Mä muistan, nyt mä oon taas samassa pisteessä silloin, kun mä olin joitain vuosia sitten tämän kanssa, kun mä niin kuin muistin tän ihan täysin, niin sit kun katsoi sitä lähetystä, niin se oli hauska, kun tunnisti kaikki. Noin menee tollaan. Okei. Okay. Nyt sitä varmaan katsoi ihan eri tavalla, koska Grid kuitenkin on arcade-peli. Ja tää on simulaattori. Niin... Ja siis mun nopeus ei todellakaan ole kilpailukykyinen vielä tällä hetkellä, koska mä todellakin opettelen autoa ja vielä rataakin. Mutta ero striimissä nähtyyn lienee silti aika silleen, että en mä niin huono oo. Tai olin mä silloin. Mutta se johtui myös siitä, että mä en osannut setata tätä simulaattoria ja en lähtenyt ehkä ihan oikealla tavoitteella. Mä en muista, kuka se oli joku... En mä muista sen kanavan nimeä, mutta se sanoi, että joo, että... Valkkaa vaan joku auto, josta tykkäät, ja joku rata, josta tykkäät, ja vedä 100 kierrosta. Sitä vaan niin kuin... Silleen 80% siitä nopeudesta, minkä sä ajattelet, että sä pystyt saavuttamaan. Niin sitten siinä kehittyy nopeasti ja mä ajattelin, että kuulostaa hyvältä. Joskin 100 kierrosta Cirque de la Sartre, eli tätä Le Mans rataa, niin on aika paljon pidempi kuin kun 100 kierrosta vaikkapa Imolaa. Näitäkään kurveja mä en vielä osaa ottaa silleen, mikä olisi niinku... Mikä se on se... Mikä on se tehokkain tapa niinku... Tai kaikkein nopein tapa. Saada tosta maksiminopeudet. Nyt ei itse asiassa lukenut. Mutta mun edellinen kierros aika lukee 9.42. Kyllä mä sen resetoinnin jälkeen on jo kerran mennyt tästä. Eikö sitä kierrosta hyväksytty jostain syystä? Mikä tää jos nyt saadaan joku kierros aikaa? 4.30! What the fuck? Mä kun menin tätä eilen tälleen niin kuin suunnilleen samalla keskittymisasteella, niin mulla oli niinku... Mä olin niinku 4.50, 4.40. Et okei, et joo. Ilmeisesti sit treenaaminen sitten kuitenkin kannattaa. Mut mä oon myöskin mennyt tätä ympäri välillä silleen, että mä oon ottanut tähän tekoälyvastustajia. Ja vielä silleen hauskasti Vekki, eli siis World Endurance Championship, eli tää kestävyys autourheilusarjan tyyliin, että tässä on sitten kaikkia luokkia sekaisin, mutta ja siinkin mä oon sit ottanut, että mä edes kilpailen niitä vastaan, että musta on vaan hauska katsoa, kun ne muutkin menee ympäri, että ei oo tällaista yksin ajelua, mutta joo. Näin se dorkakin oppii, kun ottaa vähän selvää ja perehtyy ja jaksaa paneutua.
ja tuskin mä oon vielä edes 80% todellakaan siitä vauhdista, mikä sitä kun alkaa oikeesti tuntee. Oho. Älä päästä ratista irti kovalla vauhdilla, idiootti. Niin tota, kun alkaa enemmän oppia ja päästä sisään, niin autoihin, rataan, kun erityisesti tähän simulaattorituntumaan, niin kyllä tämä ehkä tästä. Kehitys on jo nyt parissa päivässä hurjaa. Ja tää on oikeesti kiva, tää on meditatiivista. Mä oon kuunnellut podcasteja samalla ja ajellut tätä. Mä en todellakaan oo silleen niinku... Kun ajattelin, että mä nyt otan kiinni sit siitä, että en mennä silleen niinku... Silleen niinku... Että en edes yritä kulkea maksimilla, niin... Kummasti siitä on vaan tosiaan ottanut. Nyt mä höpötän vaan niitä näitä, koska mä ajattelin, että mä ajan nyt tän kierroksen vielä loppuun silleen, että mä ajan varikolle. Mut sit mun vähän niinku loppu sanottava kesken. Lähitulevaisuudessa tulossa pinmässyperjantaita. Mä oon kuvannut 2. Täytyy vaan editoida ja uploadata ne. Mut mä en halua laittaa niitä liian lähekkäin. Sit mulla on nyt tota noin tulossa silleen pari hyvinkin töiden ja muun oikean elämän suhteen kiireistä viikkoa, että saattaa olla, että en ehdi pahemmin tekemään mitään, mutta kohta sitten taas lennetään ympäri maailmaa. Tekolentokoneita. Mun kollegoista suurin osa lensi tänään Lontooseen. Pyysin tietysti kunnon ilmailunörtti henkeen, että kertokaa ihmeessä, että lennon numeroja. Sitten kun sieltä tuli, että AY alkuinen, niin mä olin sillä, että no sit ei mitään hätää. Pääsette lentämään Airbusilla ja kaikkea, niin... Ei tossa oikein voi... Mä en oo oikein varma, että millä, niin kuin... Millä moodilla tosta niin kuin pääsis nopeiten läpi. Mä oon koittanut välillä niin kuin tulla kolmosvaihteella ja nyt nelosvaihteella ja tuntuu, ettei ne kumpikaan nopeita. Tietenkin se on hassu, että tässä tosiaan tällä kuvakulmalla on paljon parempi tuntuma siihen, että mikä on... Mikä tän auton nämä ulottuvuudet on oikeasti, koska tää tuntuu siltä, että no, jos mä oikeasti istuisin tässä ja mulla olisi joku, että mä näkisin vaan tältä alueelta tämän ruudun, niin tämän verran mä näkisin. Odotan innolla VR-settausta. Se oli siinä. Kiitokset. Anteeksi.